Meistä suomalaisista pitäisi saada nyt tehot irti, jotta jaksaisimme pidempään työelämässä väestön ikääntyessä. Vaalien alla SDP:stä on esitetty tukkuavauksia, kuten koko kansan terveystarkastukset tai siirtyminen nelipäiväiseen työviikkoon. Näilläkö Suomi nousuun? Varman ylilääkäri Jan Suk. Mikä suomalaisessa työelämässä oikein mättää vai mättääkö? No lopulta vähemmän kuin ehkä luultaisiin. Toki suomalaisessa työelämää vaivaa kiireen tuntu, uupumus, kokemus aika monilla. Eikä siitäkään mihinkään pääse, että moni kokee myös mielenterveyden oireita, masennusta, ahdistuneisuutta, josta erityisesti ahdistuneisuuskokemukset on lisääntynyt viime vuosina. Niin, mitä tarkoitit tuolla, että ei välttämättä niin paljon mättää? No tarkoittaa sitä oikeastaan, että jos katsotaan tilastoja työkyvyttömyyden osalta, niin sairauspäivärahat, Kelan sairauspäivärahat ei ole lisääntynyt mitenkään radikaalisti tässä viime vuosien aikana. Ja myöskin työkyvyttömyyseläkkeiden puolella kehitys on ollut pitkälti myönteistä, eli työkyvyttömyyseläkkeelle siirtyneiden määrä on vähentynyt ja myös työkyvyttömyyseläkkeellä olevien määrä on vähentynyt, mikä on mun mielestä positiivista. Työterveyslaitoksen Miten Suomi voi? -seurantatutkimuksessa. Siinä on kuitenkin todettu viime aikoina, että etenkin alemman ja keskitason koulutuksen työntekijöiden työhyvinvointi on heikentynyt. Miten tätä pitäisi suhtautua? Kyllä. Se pitää paikkansa. Tietysti just tämä korona-aika ei ole kohdellut kaikkia työntekijäryhmiä ihan samalla tavalla. Et nimenomaan monilla, jotka tekee toimihenkilötyötä, asiantuntijatyötä, heillä vapausasteet on pikemminkin vaan lisääntyneet tässä viime vuosina. Kun taas sitten, jos on tehty läsnätyötä, niin se on jatkunut pitkälti ennallaan ja siihen päälle on tullut sitten vielä nämä kaikki koronan tuomat rajoitteet ja paineet tartuntavaaroineen, ehkä epävarmuus työpaikoista. Plus, että meillä on selkeä polarisoituminen näissä hyvinvointiasioissa, eli matalampi koulutus, matalampi sosioekonominen asema, niin sinne kasautuu myös työkyvyttömyys- ja hyvinvointiriskit. No, puolue SDP on nyt ehdottanut tai patistaisi kaikki suomalaiset säännöllisiin terveystarkastuksiin. Ilmeisesti ajatuksena on juuri saada nämä työntekijät hoidon piiriin, joilla menee huonommin, mutta miten suhtaudut tähän ajatukseen? No mä ymmärrän, mistä se kumpuaa se ajatus, koska me tosiaan näkyy se, että on ihmisjoukko, jotka voi huonosti ja joilla on elämäntapoihin ja hoitamattomiin sairauksiin riittäviä työkykyjä riskejä, joihin pitäisi päästä käsiksi, mutta tämmöinen kohdentamaton terveystarkastus ei ehkä kuitenkaan ole se oikea keino. Et pitäisi pystyä siihen, että jollakin keinolla saataisiin ihmiset kattavasti vastaamaan vaikkapa sähköiseen terveystarkastukseen ja sen perusteella sitten kohdennettaisiin ne varsinaiset fyysiset terveystarkastukset. Se on liian resurssiintensiivinen keino käydä koko kansa läpi ja toisaalta meidän ongelma on se, että tuleeko kaikki, vastaako kaikki, tapahtuuko siinä jo valikoitumista, eli ne ihmiset, jotka on kiinnostuneita terveydestään vastaa, osallistuu, kun taas ne, jotka entuudestaan voivat huonoita, ne ei välttämättä osallistu ollenkaan ja heidän tilanteensa ei kohene. Ja vaikka tehtäisiin se terveystarkastus, niin sehän ei voi jäädä siihen, vaan siitä pitää seurata jotakin, pitää laatia sitten terveys- tai kuntoutussuunnitelma. Silloin me saadaan aikaan vaikuttavuutta. Ja sitten jos puhutaan näistä resursseista, niin Lääkäriliitostakin on tätä vähän ihmetelty ja kysytty myös sen perään, että mistä saadaan tämä henkilöstö tekemään Kyllä. näitä terveystarkastuksia. Se on erittäin hyvä kysymys, koska rajallinen terveydenhuollon resurssi pitää kohdentaa sinne, missä vaikuttavuus on suurin. Ja tässä tapauksessa rohkenen kyllä epäillä, että tämmöinen yleinen terveystarkastus hyvistä tarkoitusperistä huolimatta ei ole kyllä se vaikuttavin tapa käyttää resursseja. No miten tällainen kohdennettu terveystarkastuskäytäntö sitten saataisiin liikkeelle? No se pitäisi tehdä sillä tavalla, että me osataan joko tiedossa olevien väestöä koskevien indikaattorien perusteella, eli tietojen, kuka voi huonoiten, millä alueella, millä toimialoilla, minkä ikäiset ihmiset voi huonoiten, että me kohdennettaisiin nimenomaan sinne ne toimet. Tai sitten, niin kuin sanoin, niin tehtäisiin tämmöinen sähköinen terveystarkastus, joka ei vie kauheasti resursseja, on helppo tulkita ja sen pohjalta sitten kutsutaan ihmiset fyysiseen terveystarkastukseen. Mitä tämä sähköinen terveystarkastus tarkoittaisi? No se tarkoittaa käytännössä sitä, että meillä on olemassa jo hyviä työkaluja, eli henkilö täyttäisi itse tämmöisen sähköisen terveyskyselyn, joka antaa sitten tuloksen yleensä karkeasti ottaen joko jotain pistearvoja tai sitten keltaista, vihreitä, punaista, josta sitten ehkä fokusoisi nimenomaan näissä punaisissa. Mutta haaste on se, että osaako kaikki käyttää tämmöisiä ja jakaako se jo
väestöä sillä tavalla, itse asiassa pahimmillaan terveyserot voi jopa lisääntyä tämmöisen toimenpiteen seurauksena, ja sehän ei tietenkään ole tarkoituksenmukaista. Niin, ja löytävätkö ihmiset sitten tähän terveystarkastukseen tiensä? Niin... Niinpä, se on aina haaste, ja olen aikaisemmin toiminut työterveyshuollon piirissä itsekin, ja silloinkin haasteena oli se, että me ei saatu kaikkia vastaamaan. Tehtiin tämmöisiä ikäryhmätarkastuksia, niistä luovuttiin sen takia, että me todettiin, että nämä ei kohdennu oikein. No sitten tuossa puhuttiinkin jo, että asiantuntijatyössä työntekijät voi ehkä paremmin, mutta tietysti haasteena on tämä tietotyö ja jatkuva informaatiotulva. Ja SDP:n piiristä on myös esitetty nyt, että jopa lailla pitäisi kieltää työnantajan yhteydenotot vapaa-ajalla työntekijöihin. Ja. Tämä koskisi niin puhelimia kuin sähköpostejakin. Miten suhtaudut tähän? No tässäkin mä ymmärrän, mistä se kumpuaa, ja mä oon paljon itsekin saarnannut sitä, että työpaikalla pitää sopia pelisäännöt yhteydenotoista työajan ulkopuolelle. Sen on oltava poikkeuksellista, ja esimerkiksi ei voi tehdä niin, että lähettää illan sähköpostia ja varoittamatta olettaa, että siihen vastataan, koska sehän tarkoittaa sitä, että silloin kaikkien pitää olla valmiustilassa ja tsekata vielä ennen nukkumaan menoa, että onko siellä tullut jotakin ja pitääkö me tehdä jotakin, ja se ei ole hyvä palautumisen kannalta. Eli lähtisin siitä, että kyllä työpaikan pelisääntöjä pitää olla, mutta lainsäädäntö on kyllä niin kuin liian iso moukari säätää tämän tyyppisiä asioita. Eli joustavuutta ja paikallista sopimista tällaisten kanssa? Nimenomaan. Siis työpaikan fiksuja pelisääntöjä, jotka ottaa huomioon ne jouston tarpeet, jotka kuuluu nykyiseen työelämään, ja miten se sitten kompensoidaan työntekijöille. Eli tavallaan se jouston pitää mennä molempiin suuntiin, ja sen täytyy olla myös silloin, jos puhutaan tämmöisestä työajan ulkopuolisesta toiminnasta, niin tietyllä tavalla vapaaehtoista. Siihen täytyy sitoutua ja ymmärtää, ja siitä voi myös pitää voida sanoutua irti. Otetaan tähän loppuun vielä yksi avaus, josta on keskusteltu sekin SDP:n suunnasta. Tämä nelipäiväinen työviikko, he ovat esittäneet sen laaja-alaista kokeilua ensi vaalikaudella ja samalla palkalla. Miten tähän suhtaudut? No siinä on montakin haastetta. Tietysti varmaan moni jo nyt keventää, jos on mahdollisuuksia, siis taloudellisesti, niin keventää työviikkoa, lyhentää työviikkoa. Toki meillä on myös paljon ihmisiä, jotka pakolla joutuu tekemään lyhyempää työaikaa, koska ei ole tarjolla enempää töitä kuin osa-aikaista työtä, vaikka haluaisi tehdä enempää. Tuossakin mä näen niin kuin muutamia isoja haasteita. Sitten yksi liittyy siihen, että meillä on oikeastaan enemmän työvoimapula kuin se, että meillä olisi liikaa väkeä. Ja toisaalta, jotta työaikaa voitaisiin lyhentää, niin se tarkoittaa sitä, että työn tuottavuus tavalla tai toisella pitäisi lisääntyä. Eli meidän pitäisi tehdä tehokkaammin sitä työtä, parantaa vaikka nyt sitten teknisen apuvälineen työn tuottavuutta, jotta olisi varaa ikään kuin ulos mitata se tuottavuus työajan lyhentymisen. Ja mä en oikein näe tähän eväitä. Plus, että toimialat on tosi eriarvoisessa asemassa tässä. Et meillähän on sellaisia töitä, jotka on pakko tehdä läsnä. Ja jos sieltä, vaikka nyt sitten hoivatyöntekijä on vain 4 päivää viikossa töissä, niin sille 5. päivälle tarvitaan joku tekijä. Ehkä juuri jossain toimihenkilötöissä tämä voisi toimia. Ja mä lähtisinkin siitä, että tämähän on asia, jota voidaan työpaikkatasoisesti kokeilla ja katsoa, että kenelle tämä soveltuu, kenelle ei. Tässäkin vähän sama juttu, että jos me vedetään joku yleinen lainsäädäntö, niin se kyllä johtaa ongelmiin isolla osalla työpaikoista. Plus, mikä on haaste, että ne tutkimukset, mitä tästä on monellakin tapaa puutteellisia, että ne perustuu, niin se ei ole vertailuryhmää, ne ei ole satunnaistettu, niihin on hakeutunut työpaikkoja, jotka on ehkä jo etukäteen arvioinut, että meillä tämä voisi toimia. Ja mikä se sitä yrityksiä ja organisaatioita tekemässä tämmöisiä kokeiluita ja katsomasta. Minusta se olisi ehkä järkevää lähteä vapaaehtoiset pohjat liikkeelle ja katsoa, mitä tapahtuu. Koska kyllähän yleensä käy niin, että jos joku toimintatapa muodostaa ylivoimatekijän, niin sehän yleistyy melkeinpä haluttaisiin tai ei. Niin, vaaleihin on muutama viikko aikaa ja jäädään katsomaan, mitä mahdollisesti seuraavalla hallituskaudella sitten tapahtuu näiden osalta. Kiitos haastattelusta. Kiitoksia.